On mielenkiintoista seurata miesten ja naisten välisiä keskusteluja. Sanat on samat, mutta merkitys on täysin eri. Esimerkiksi muutama mies kävelee keskustassa, tulee vastaan hyvännäköinen nainen. Joka jätkällä, kun se menee ohi, niin joka jätkällä, ainakin parikymppisellä jätkällä, 50-vuotiaat ei enää jaksa sitä tehdä, mutta siellä koska tietää, että mitä ei kannata. Mutta hyvännäköinen nainen tulee vastaan, parikymppisiä miehiä, pari-kolme siinä, ja näin se menee ohitte, niin mitä joka jätkä tekee siinä kohtaa? Ne vilkaisee perää ja toteaa, että hui tauti, mikä perse. Ihan normaali ele, eikä sillä ole mitään sen suurempaa merkitystä, vaan ihailivat ja toteavat näin. Muutama nainen keskustelee keskenään siinä ja he puhuu sitten taas vastaavasti miehistään, niin sanat on täysin samat, mutta merkitys on sama, kun joku jossain vaiheessa toteaa kuitenkin sillä lailla, että tauti, mikä perse, useimmiten persen reikä, mutta sillä lailla, sanat on täysin samat, mutta merkitys on täysin eri. Hyvää viikonloppua kaikille.